Arvoisat nuoret, takana on joululoma. Osalle se on ollut rentouttava, osalle jotain muuta. Joulun pyhät voivat tuoda elämästä esille elämän kauneimmat asiat, eli kaiken sen, mistä kauneimmat joululaulut kertoo. Joskus vuoden aikana koettu stressi ja joulun liittyvät odotukset taas purkautuvat vaikkapa vanhempien välisenä kinana, mikä taas voi synnyttää tunteen siitä, että kaikilla muilla on tunnelmallisempaa ja rauhallisempaa. Totuus on, että elämä on sekä tasasta että rososta. Se sisältää sekä pettymyksiä että ilon tunteita. Ja itse ajattelen, että onnellinen elämä syntyy siitä, että omalla käytöksellämme varmistamme, ettei kenenkään tarvitse mennä nukkumaan ahdistuneena tai herätä synkkiin ajatuksiin. Että omilla sanomisillamme ja tekemisillämme viestitämme toisille, että he riittävät sellaisina kuin ovat, että me olemme olemassa heitä varten. Elämän merkityksellisyys syntyy minun mielestäni siis ihan tavallisissa kohtaamisissa. Se tulee todeksi pienissä lohdutuksen sanoissa, pulpetin yli vilautetussa hymyssä, kaverille tehdyssä kepposessa, vanhemmalle annetussa halauksessa tai mummolle kipaistussa kauppakassissa. Todellinen onni on siis meidän kaikkien ulottuvilla. Te olette syntyneet sellaiseen ajan hetkeen, jossa nopea teknologinen kehitys ja ympäristön muutokset raastavat mieltä. Vanhemmat ihmiset puhuvat nostalgisella äänensävyllä vanhasta maailmasta, vanhasta hyvästä ajasta, jossa kaikki oli helpompaa ja ymmärrettävämpää. Totuus kuitenkin on, että jokainen aika haastaa ihmisiä omalla tavallaan. Minun isäni uskoi, että sarjakuvat ovat lapsille ja nuorille pahasta. Hänen oma sukupolvensa taas uhkasi joutua turmion tielle rock'n'rollin seurauksena. Kaikki uusi ja tuntematon tuntuu herkästi uhkaavalta. Jos jostakin uhasta nyt uuden vuoden alkajaisiksi haluan puhua, niin se on populismiin liittyvä riski. Maailma ei ole yksinkertainen paikka, eikä sitä voi kehittää yksinkertaisuuksiin tukeutumalla. Ei vaikka meille ihmisille on mieluisaa asioiden yksinkertaistaminen, koska pitkien syy-seuraussuhteiden ymmärtäminen, se on vaivalloista. Juuri monimutkaisten asioiden yksinkertaistamisesta populismissa on kyse. Jos sille polulle astumme, suljemme silmämme paitsi muilta ihmisiltä, myös ratkaisuilta. Populistinen politiikka se vetoaa meihin ihmisiin, koska se lupaa helppoja vastauksia monimutkaisiin ongelmiin. Jos minun elämäni tuntuu hankalalta, niin syy siihen on tuo asia tai nuo ihmiset. Jos elämä nyt tuntuu monimutkaiselta, niin tämän asian poistaminen voi tuntua ratkaisulta. Populismin vastakohta on aito pyrkimys ymmärtää erilaisia näkökulmia ja mekanismeja. Aito halua oppia. Aitoa halua pohtia ratkaisuja monesta eri näkökulmasta. Hyvät nuoret, toivon sydämestäni, että haastatte itseänne tänä uutena vuotena kahdessa asiassa. Ensinnäkin toivon, että etsitte elämän merkitystä yksinkertaisista asioista, kuten toisten ihmisten empaattisesta kohtaamisesta. Toivon, että näette erilaisuuden pikemminkin rikkautena kuin uhkana. Taistelussa hyvien asioiden puolesta tarvitaan luottamusta toisia ihmisiä kohtaan. Ja luottamus, se syntyy sellaisissa kohtaamisissa, jossa halutaan uskoa toisesta hyvää. Aitojen kohtaamisten ja ystävyyssuhteiden synnyttämä luottamus, se toimii tehokkaana kilpenä trolleja vastaan. Toiseksi toivon, että ette tule huijatuksi yksinkertaistuksien maailmaan. Populismi lämmittää vain hetken, mutta todelliset keksinnöt, uuden oppiminen ja esimerkiksi demokratian turvaaminen ja ilmastonmuutoksen torjuminen, ne edellyttävät systeemistä ajattelua ja monimuotoisuuden arvostamista. Toivotan teille kaikille uuteen vuoteen terveyttä ja sitkeyttä. Auttakaa toinen toisianne tunnistamaan toistenne vahvuudet. Muistakaa, että me ihmiset, me olemme enemmän kuin osiemme summa.
jos niin haluamme. Älkää keskittykö heikkouksiinne, vaan olkaa itsellenne armollisia. Antakaa itsellenne myös aikaa. Te riitätte juuri sellaisina kuin olette. Tarvitsemme teitä kyseenalaistamaan itsestäänselvyyksiä. Hyvää uutta vuotta. Rakennetaan yhdessä hyvää, vahvistetaan toisiamme ja tehdään Suomesta aiempaakin parempi paikka elää.